kesä, eikä mitään tekemistä. Kaupunki sylissä, sun naurus on vieras. Ai moi, tulit säkin viettää kesää. Meinasin näyttää linnunpesän teille, mutta en viiti, kun siellä olikin hautamassa niitä. Ja se on hyvä, että siellä oli, koska mä eilen katsoin, että kai niitä joku käy hautamassa siellä, kun ne on siinä vaan. Niin sit se pyrähti sieltä se lintu vähän niinku parempi, ettei ota kuvaa sieltä. Tai kun sulla asettaa pikkupoika sit. Täällä mökillä heräillään aamuyössä. Mökillä viidettä päivää. Mä tulin tänne 1, 2, 3. Noin 4 asuvaihtoehdon kansioista 2 tai 3 niistä on, tai 2-3 on yökkäreitä. Niin nyt 5. päivänä, mitä me ollaan päällä, tämmönen, mä keksin täällä semmosen kuin pyjama chic. Tää on mun tyyli tänään. Pyjama chic tyyli. Eli ollaan rennosti. Nää on itse asiassa vaihtorivuodelta jouluna. Saatiin kaikki niinku mätsäävät pyjamat. Minä housut on sieltä. Sit tää paita on mun siskon kanssa ostettu Vilasta. Vilappa. Ja sitten mulla on sukat tietysti. Tällaiset pehmeät, mutta kuitenkin aika niinku tämmöset niinku jämäkät jotenkin. Näistä tulee sellainen jämäkät. Niinku mä oon käyttänyt villasukkiin, niin nyt mulla on tälleen nää tämmöset, tiettykö, tällaista pehmeyttä. No taitaa olla valkoiset sukat. Näitä oli sellaiset niinku tavallaan vaalen turkoosti ja sitten valkoiset ja tällaiset luonnonvaaleet, niin ne on jommat kummat niistä. Ja sitten tietysti tällaiset rillit, mitä mä oon ajatellut vähän muokata, mutta enpä tiedä. Niin nää on ollut ihan nyt kiva vaihtelu, kun mulla on ollut ne toiset rillit ja mulla on ollut aina nää myös. Nyt mä oon ottanut sitten nää käyttöön. Näissä on se hyvä puoli, että nää saa suoraan vedettyä tänne otsalle vaikka. Että näis ei ole sitä sellaista, mitä erillisiä osia tässä kohtaa tai missään oikeastaan. Niin nää saa niinku tosta suoraan tänne. Mutta niin mikä mua niinku näis rilleissä tavallaan sitten on. No nää on ollut tuntunut sillä raskaille vähän sen. Kun mulla tulee niinku päänsärkyä, jos tästä näihin painaa. Siksi mä en oikein voi käyttää kauhean paljon rillejä. Muuten kuin sen, niinku, mikä suositellaan, että yksi päivä viikossa pitäisi olla ainakin käyttämättä piilareita. Niin sen verran, mutta nyt mä oon käyttänyt täällä mökillä ollessa, kun päivät ja yöt vähän. No joo, ei nyt
siis joo, niin sillä ihan runollisesti sanottuna, että kun niinku just tälleen pyjama chic tyyli, että ihan rennosti, ei niinku minimaalisesti tee niinku asioita, että niinku just ulkonäön suhteen ja muuta. Et on yrittänyt saada vähän silmille lepoa. No siis joo, mulla on kahdet piilarit mukana, että jos mä laitan tänään yhdet, mä voin laittaa huomioon vielä yhdet, mutta en mä tiedä. Ehkä mä laitan kohta piilarit myös. No, semmoinen rambling session. Niin tota, joo, sit mä oon ajatellut just, että ne pitäis tuunata ehkä nää lasit, koska... Niin mä oon ajatellut näiden lasien tuunaamista. Että nää ei ois näin tälleen niinku huomioon herättävät. Mut toisaalta nyt, kun mä oon käyttänyt näitä, niin mä oon tavallaan silleen alkanut tykkää näistä enemmän. Mutta tää on nyt mun päivän asu, 5. päivää mökillä. Mitä niinku nyt luovuuskäyttöä siinä, että saa vähän vaihtelua ja kuitenkin raikkaan fiiliksen, kun on se noin 4 asuu, joista pari kolme on yökkäreitä ja sitten niin, mitä pukee päälle, että on kuitenkin sellainen fressi ja niinku sellainen sutjakka fiilis. Ja sitten mulla on ruoan kanssa sama homma, että luovuuskäyttöön nyt kaikki ne semmoset odd one out, mitkä on jäänyt jäljelle. Ja tota, mikä niinku loistaa sitten sieltä kaiken läpi. Ja semmonen homma myös, eilen löysin ihan avaamattoman paketin linssejä. Niin mä saatan tehdä tänään niinku ihan kunnollista tuhtia linssikeittoa. Tuhtia linssikeittoa, miltä kuulostaa. Ja sitten jotain, mulla on kasviksia vielä, porkkanaa ja kaalia. Niin sit pastaa mä voisin keittää. Mä en tiedä minkälaisen mä kastikkeen sitten siihen. Teeks mä linssikastikkeen ja fettuccinipastaa? Mun jotenkin tekee mieli, että se täyteläinen olo, mikä siitä linssimuusi tai linssikeitto, se on oikein täyteläinen tuhti, paksu linssikeitto. Sellaista mä tykkään tehdä. Ehkä mä teen sellaista. Ja sitten sen fettuccinipastan ihan niinku erikseen jollain öljy. Mitähän siihen saisi makuun? Mennäänkö kattoo, mitä mä voisin laittaa siihen fettuccineen? Itse asiassa tällaista kastiketta on. Tää onkin aika hyvää kastiketta. Mä oon joskus tätä ostanut useammin, kun en tehnyt itse kastikkeet. Niin tällaista. Sitä voisi tehdä porkkanaa. Ehkä mä teen niinku tästä. Ja sitten jatkan sitä vedellä ja... vedellä. Mutta onneksi mulla on tällaista smoothiekin. Pitäis ottaa nyt ihan aamubrunssi. Tota niinku tässä näin. Mehua silleen, että siihen tulee tätä. Saadaan niinku drinkkivibat käyntiin. Ja sitten kaakaota. Taikka kofeiiniton kahvi. Vai mä teen pienen kahvin ja sit mä juon kaakao enemmän vaikka. Joo, halusin lisätä vähän tällaista. Vähän niinku luksusta tähän, mikä se olikaan, pyjama chic tyyliin. Lisäsin kaulakorun ja korvakorun. Piilolinssejä ei nyt tänään tullut laitettua, niin tota, rilleillä mennään. Nyt tulee näistä semmonen itse asiassa fiilis se, kuka se on se, ei Katja Stoll, mutta se on vähän samannäköinen, joka vetää niitä semmosia podcasteja, missä ne puhuu niinku raha-asioista. Ne puhuu niinku pankin, onko se joku Danske Bankin tekemä, tai sit se on joku, mikä se on, joku taloudellinen mielenrauha, voiko olla sen niminen, en määriä. Mut semmonen. Money speaks. Okei, no niin. Eli pientä lisäystä korujen kautta tähän mun pyjama chic tyyliini. Ulkoon on ihan aurinkoinen keli, puolipilvinen tai koko pilvinen ja vähän sateista. Hyvän linssikeiton salaisuus, kun se on jo melkein kaikki linssit on jo miten se nyt sanotaan, samettistunut ja sulanut sinne. Melkein kaikki linssit on jo sinne sulanut, niin se on vasta alku. No ei, se on lopun alku. Se on alku viimeistelylle, jonka se itse tekee sitten. Oikeastaan mitä tarvii vaan linssikeitosta tehdä on laittaa ne ainekset sinne ja sekoittaa aina tietyn väliajoin, että se keittyy tasaisesti. Ainekset, joita minä käytän, on vesi, suola ja linssit. Nyt tämän annetaan vielä tekeytyä. Sitten kun siitä, se on kaikki niin kuin sulautunut ja sitten se neste vielä haihtuu. Sitten siitä tulee sellainen niin kuin thick ja wholesome kaikki nää. Niin sitten tulee